sanoitte, että talvi tulee olemaan hyvä. Mitä tämä tarkoittaa? Minä siinä mielessä, että se ei ole kovin kylmä eikä pitkä. Lunta tulee lisää. Tulee sitä. Vettä tulee. Sitäkin tulee. Siis hyvin vaihteleva talvi. On. Ja minkälaisena näette sitten poliittisen elämämme vaalien jälkeen? Tuleeko mahdollisesti parempaa yhteistyötä puolueiden välillä? Kyllä tulee. Ja voitteko jo sanoa, mitkä puolueet tulevat muodostamaan hallituksen? Kyllä siinä tulee sosialistinen ja maalaisliitto ja äärimmäinen. Oikeisto. Siis jonkunlaista punamulta yhteistyötä ilmeisesti tullaan. Niin se muuten meni. Mitä sanoisitte sitten ulkopoliittisesta tilanteesta? Mihinkä suuntaan kehitys tulee kulkemaan? No kyllä siinäkin tulee paljon semmoista ymmärtämistä ja nousua ja järjestelmistä. Tuleeko vaikeuksia? Jonkun verran, ei paljon. Ja missä suunnassa vaikeudet piilevät? Sitä minä en osaa sanoa, koska siinä on niin kuin kaksi suuntaa. Jos... En tunne niitä mitään. Ne eivät vielä ole niin ilmeisiä ja voimakkaita, että pystyisitte sanomaan. Maalaisliitto on nyt muuttanut nimensä keskustapuolueeksi. Miltä teistä pääministeri Johannes Virolainen tuntuu nyt olla ei enää maalaisliiton, vaan keskustapuolueen puheenjohtaja? Tietysti tilanteessa nyt ei ole mitään jyrkkää muutosta tapahtunut. Jokainen käsittää, että tämä nimenmuutos oikeastaan vain ilmaisee sen muuttuneen aseman, mikä maalaisliitolla jo pitkän aikaan ollut Suomen poliittisessa elämässä. Puolueen nimi on viitannut rajoitetumpaan osaan ja alueeseen meidän yhteiskunnastamme kuin mihin puolueen toiminta ja politiikka on suuntautunut. Kreikka on näin ollen tullut kuilun partaalle oman talousongelmansa kannalta, ja moni kysyy aiheellisesti, mitä se meitä liikuttaa. Itse ovat soppansa keittäneet, syökön sen. Tämä kysymys ja ajattelutapa on ymmärrettävä. Se on erittäin jollakin tapaa sanottuna myös oikeutettu. Miksi meidän suomalaisten pitäisi kantaa vastuuta tai tuoda apua leväperäiselle talouspolitiikalle tai jopa virheelliselle, tietoisesti virheelliselle, petolliselle viestin viejälle. Ei tätä tarvitse ymmärtää. Ainoa syy, mikä pistää meidät suomalaiset miettimään lainapaketin hyväksymistä Kreikalle, on se, mikä on se vaihtoehto ja seurausvaikutus meille suomalaisille ihmisille, suomalaisille kotitalouksille, suomalaisille yrityksille, jos Kreikka menee selvitystilaan. Kansainvälinen valuuttarahasto, joka on ehkä maailman paras asiantuntija talouskriisimaiden selvittelyssä, Euroopan keskuspankki, Euroopan komissio ja 16 eurojäsenmaata ovat päätyneet yhdessä siihen arvioon, että vaihtoehto Kreikan selvitystilaan joutumiselle on eurooppalaisille kansalaisille, mukaan lukien Suomen kansalaiset, suomalaiselle eurooppalaiselle työllisyydelle ja mahdollisesti jopa maailman taloudelle karmeampi kuin se vaihtoehto, että Kreikkaa luototetaan ankarien ehtojen myötä.
London. Presidentti, tiettävästi ensimmäisen kerran te esiinnytte kuvataiteilijana julkisesti. Jännittääkö teitä arvostelua? Se on oikeastaan sellainen kysymys, joka pitäisi esittää minulle aina. Minulla aina jännittää. Oli arvostelu sitten hyvä tai huono. Varsinkin tässä tapauksessa on äärettömän jännittää. Minun täytyykin lähteä Lappiin hiihtämään. Siellä vähän helpotusta. Onko teillä mielessä jo valmiina tälle työlle nimi? Mikä on sen nimi? Se on ollut alusta lähtien tämä. Ja sen nimi kuvastelee sitä, mitä Pirandello on ajatellut. Se on tämän kirjan näytelmäkappaleen, jonka nimi oli Niin on, jos siltä näyttää. Se on myös tämä nimi. Näyttääkö? Näin. Ja sitten voidaan sanoa, että sitä niin se on. Totuudenmukaisesti edellä esitettyihin kysymyksiin. Totuus on reaalielämässä vallinnut olotila tai tapahtuma. Totuus on tietysti aina suhteen asia siinä mielessä, että itse on erilaisia käsityksiä totuudesta. Kiitoksia Antti Unterberg.